ei tee kuin lakaise tuota pitkää palloa kohti yksinäistä kärkipelaajaa Erik Törnrosia. Erittäin hyvä pallo jälleen Pekka Siivolalle. Ja siitä tulee, ei tule, kyllä tulee! Lopulta se taitaa olla. Onko se Aleksi Riittola, joka pääsee sieltä niittaamaan Juho Mäkelä kakkospallon sisään. Ja Helsingin IFK siirtyy 1-0 johtoon tässä kamppailussa, kun 20. peliminuutti on käynnissä. Aleksi Riittolalle ensimmäinen maali IFK-paidassa ja se lähtee tästä. Pekka Siivolan loistavasta matalasta keskityksestä ensimmäisenä linjan välissä. Juho Mäkelä, Ilmonen torjuu tämän, mutta kakkospallossa on loistavasti haaskalla Aleksi Riittola. Ja Riittolan kauden 7. maali. 6 maalia mies ehti iskeä PK35 Vantaassa, mutta tämä on hänelle ensimmäinen IFK-paidassa. Ja Helsingin IFK siirtyy tässä kamppailussa 1-0 johtoon. Sanottakoon vielä se, että Aleksi Riittola nostaa palloa Mikko Vilmosen yli. Päyrysen kulmapotku tulee taka-alueelle. Ja 2-0! Pauli Kuusijärvi niittaa Helsingin IFK 2-0 johtoon, kun ottelu on pelattuna 55 minuuttia. Mika Väyrysen kulmapotku, se tulee kierteisenä taka-alueelle. Täysin vapaana on Helsingin IFK kapteenina tänään toimiva Pauli Kuusijärvi. Se on Pauli Kuusijärvelle liigakauden ensimmäinen maali. Siitä Mikko Vilmusen käsien läpi painuu tämä pusku vastustamattomasti verkkoon. Ja oikeastaan mitään ei pysty David Bitsindu tässä pallossa tekemään, vaan Kuusijärvi puskee Helsingin IFK nyt jo vapauttavan tuntuiseen 2-0. Aikaisemmassa ottelussa pitkä puolenvaihto Matias Ojalalta. Jälleen on menijöitä kohti maalia. Törnrus lähtee laukomaan. Joo, mikä laukaus! Erik Törnrus näyttää, minkä takia hän on kuuma nimi tällä hetkellä. Niittaa pallon erittäin upealla laukauksella vasempaan yläkulmaan. Paljonkohan tuosta mahtoi olla matkaa maaliin, sellaiset reilut 30 metriä, mutta kauden 5. liigamaali, 7. ottelu, ilmiömäinen yksilösuoritus Erik Törnrusilta. Tämä on todellista highlight-materiaalia tämä maali. Ja näin on jälleen uusi käsikirjoitus tässä kamppailussa. Aivan liian vapaasti pääsee siinä Erik Törnrus etenemään ja tämä on ruotsalaishyökkäjälle kyllä ilmiömäinen maali. Erinomaisen kierteen ottaa palloon tuossa pelaamaan Stuarttia vauhtiin oikealla laidalla, mutta hyvin on tässä jälleen kerran IFK-puolustajat hereillä. Sihvola karistaa nyt Matias Ojalan kannaltaan. Sihvola oikeassa laidassa, hyvä juoksua tekemässä. Mitä tässä tilanteessa tapahtuu? Pelataan viereen. Juho Mäkelä siirtää IFK 3-1 johtoon. Erinomaisesti aukenee tämä tilaisuus tässä. Se lähtee tuosta Pekka Sihvolan pystyjuoksusta ja lopulta hän saa pelattua pallon linja taakse. Nyt aivan näin, kenelle se tulee, mutta lopulta Juho Mäkelä pääsee lakaisemaan kauden 6. liigamaalinsa, joten tilanne Helsingin IFK sisäisen maalipörssin kärkisijoilla, se tiivistyy entisestään. Sitä tilanne vielä uudestaan. Sihvola vapauttaa lopulta. Onko se Pauli Kuusijärvi, joka sinne on topparin paikalta noussut? Eihän se missään nimessä Kuusijärvi ole, vaan Jani Beckman vaihdosta kentälle tullut pelaaja petaa avopaikan Juho Mäkelälle. Mäkelä ei näistä paikoista ole vuosien varrella kyllä erehtynyt. Ja kauden 6. maali Juho Mäkelälle. Joten pitkä maaliton putki, se päättyy nyt Veikkausliigan kaksinkertaisen maalikuninkaalta.